Hei, mun nimi on Joonas Pekkanen, mä oon avoin ministeriöpalvelun puuhamies. Suomessa astuu nyt 1.3. voimaan kansalaisaloitelaki ja perustuslain muutokset, jotka takaa sen, että kansalaisten aloitteet otetaan eduskunnassa käsittelyyn, jos ne on saanut 50 000 sähköistä kannatusilmoitusta netissä. Avoin ministeriö kehittää palveluita, joilla ihmiset voivat yhdessä ideoida, kehittää ehdotuksia, arvioida niitä ja asiantuntijoiden avustuksella luoda laadukkaita lakiehdotuksia, joilla on mahdollisimman hyvät läpimenomahdollisuudet eduskunnassa. Tervetuloa mukaan, voit käydä tänään jo selailemassa ideoita, kommentoimassa niitä, äänestämässä puolesta tai vastaan tai jättämässä jopa oman ideasi, jolla Suomessa tehdään parempi yhteiskunta. Kiitos.